Hei, mä oon Meiju. Tervetuloa katsomaan mun ohjevideota, jossa neulotaan patenttineulosta eli priossia suljettuna neuleena. Tässä on mun hentopaita. Ohje löytyy Ravelrystä ja tää paita on alun perin julkaistu Lainemagazine issue 15 eli numerossa 15. Tää paita on neulottu ylhäältä alaspäin ja kauttaaltaan suljettuna neulona, eli pyöränä, lukuun ottamatta tuota ihan alkua, jossa tehdään hiukan aikaa tasona patenttineuletta, eli priossia. Eli käytännössä koko paita on neulottu ylhäältä alas, lukuun ottamatta tuota kaulusta, joka sitten on neulottu viimeiseksi, siihen on poimittu silmukat tuosta reunasta. Eli oikeastaan, kun puhutaan nyt priossin neulomisesta tämän paidan kohdalla, niin paitaa pitäisi katsoa tältä näin päin. Eli aluksi on neulottu hiukan matkaa tasona tota aloitusta ja sitten suljettuna neuleena. Mä oon aloittanut tässä jo pienen tämmöisen suljetun neuleen palan. Mä oon tehnyt muutaman kerroksen joustinneuletta. Ja käytän Magic Loop-tekniikkaa, eli mulla on pyöräpuikolla ne silmukat, mutta näette, että se on pyöreä se kappale. Ja olen tehnyt jo muutaman kerroksen sen takia, että olisi tässä nyt videossa vähän helpompi näyttää sitten, että miten ne langat siinä asettuu ja miten sitä priossia lähdetään tekemään. Ja se on helpompi perustaa tähän joustinneuleelle se patentti priossi. Aina kun aloitat priossineuloksen, niin se ensimmäinen kerros on tämmöinen valmisteleva kerros, kun niitä kaksoissilmukoita, joita sitten neulotaan, niin, tai langankiertoparisilmukoita ei vielä ole. Ja mä suosittelen, että katsot myös mun videon täältä kanavaltani, jossa neulotaan patenttineulosta tasona. Se helpottaa myös tämän asian ymmärtämisessä tässä. Ja aloitetaan sitten. Eli ensimmäinen valmisteleva kerros, oikeat silmukat, kun mulla on joustinneulot tässä pohjalla, neulotaan oikein. Eli aina oikein. Ja sitten nostetaan, tehdään langankierto ja nostetaan nurjasilmukka nurin. Eli tulee tuommoinen parisilmukka, jossa on langankiertopari ja se varsinainen silmukka. Ja tämä tehdään aina tässä aluksi nurjan silmukan kohdalle. Oikein ja langankierto ja nosto. Oikein, langankierto, nosto. Oikein, langankierto, nosto. Oikein, langankierto, nosto. Ja sitten mä luuppaan nämä silmukat, kun pääsin tänne päähän. Eli käännän. Ja tässä vaiheessa katson, että nyt kun mä teen tätä langankiertoa, niin se pysyy se lanka siellä oikeassa kohdassa. Langankierto parina sen nurjan silmukan kanssa. Langankierto, nosto, oikein, langankierto, nosto, oikein, langankierto, nosto, oikein, langankierto, nosto, oikein, langankierto, nosto. No niin, sitten alkaa priossi patenttineuloksen toinen kerros. Ja tämä on nyt ikään kuin varsinainen toinen kerrostoisto priossissa. Eli niin kuin näette, siellä on nurien silmukoiden kohdalla nyt nuo langankiertoparit, koska me neulotaan suljettuna neuleena. Eli oikeat silmukat nyt tällä kierroksella nostetaan langankiertoparin kanssa. Eli tee langankierto, nosta silmukka. Ja nurjat silmukat neulotaankin nurin yhteen sen langankiertoparin kanssa. Näin. Eli aina nurjan silmukan kanssa on langankiertopari, niin se neulotaan yhteen. Nosta oikeat silmukat langankiertoparin kanssa, neulo nurjat yhteen langankiertoparin kanssa.
Eli oikeaan silmukkaan tehdään langan kiertopari, nurja silmukka neulotaan aina yhteen sen langan kiertoparin kanssa. Nosta, tee langan kierto, nurja nurin yhteen langan kiertoparin kanssa. Ja sitten tänne toiselle puolelle, eli tee langan kierto, nosta ja patentti nurin, eli langan kiertopari ja varsinainen silmukka nurin. Nosta oikea silmukka, tee langan kierto sen kanssa ja kaksoissilmukka nurin yhteen. Ja näin jatketaan koko homma, koko kierros loppuun. Noin, ja nyt seuraavalta kerrokselta alkaakin sitten tämä patenttineuloksen varsinainen toisto. Eli oikeat silmukat, niissä on nyt toi langan kiertopari, ne neulotaan aina oikein, eli patentti oikein. Ja sitten langan kierto ja nosto tehdään sille nurjalle silmukalle. Patentti oikein, langan kierto, nosto. Patentti oikein, langan kierto, nosto. Patentti oikein, langan kierto, nosto. Ja sama jatkuu taas koko kierros ympäri. Patentti oikein, langan kierto, nosto. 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 No niin, ja nyt me tehdään se patenttikerros 2, jonka oikeastaan jo näit. Eli oikeat silmukat aina nostetaan langan kiertoparin kanssa. Eli tehdään langan kierto ja nostetaan silmukka ja nurjat silmukat neulotaan patentti nurin, eli langan kiertopari ja varsinainen silmukka neulotaan yhteen. Ja näin jatketaan koko kerros loppuun, eli langan kierto nosto, patentti nurin. Langan kierto nosto, patentti nurin. Langan kierto nosto, patentti nurin. Ja sitten taas luuppaan nämä silmukat tai luuppaan puikot siten, että pääsen toiselle puolelle. Langan kierto nosto ja patentti nurin. Langan kierto nosto, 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 patentti nurin. No niin, mä teen vielä muutaman kerroksen lisää ja tuun sen jälkeen näyttämään, miltä tämä putki näyttää, niin näette sen vähän paremmin tämän patentin muodostumisen suljettuna neuleena. No niin, nyt vaikka Priossia on tehty vasta näin vähän matkaa, niin se huomaat jo, miten se näyttää paljon kuohkeammalta, mitä toi joustinneule siinä alussa. Ja mä annan sulle nyt pienen vinkin siihen, että miten sä aina muistat, että kummalla kerroksella sä oot tuossa Priossineuloksessa. Tai oikeastaan sitä ei tarvitse sitten muistaa, kun ymmärtää, miten tämä priossi rakentuu. Eli käytännössä aina, kun sulla on tämmöinen kaksoissilmukka, eli langan kierto ja sen parillinen silmukka, niin se neulotaan yhteen, langan kierto neulotaan aina yhteen sen varsinaisen silmukan kanssa, niin miltä se silmukka näyttää. Eli jos on oikea silmukka siinä, niin se neulotaan oikein yhteen sen langan kierron kanssa, niin kuin tässä nyt. Ja jos siinä olisi nurja silmukka, se neulottaisi patentti nurin, eli langan kierto
ja se nuuri ja sillä mukaan nurin yhteen. Ja muuten aina tehdään se langankierto ja nosto sille yksinäiselle silmukalle. Eli aina parilliset silmukat yhteen ja muuten tehdään aina se langankierto ja nosto. Kiitos kun katsoit tämän video ja katso myös mun muut patenttineule ohjevideot, joissa on muun muassa lisäykset ja kavennukset ja myös se patenttineulostasona. Kiitos kun katsoit. Nähdään taas. Moi!